练了。你与你小姐们的编剧。Wow. Oikein paljon tervetuloa tähän Raasu-vlogiin! Tänään vastataan teidän kysymyksiin pitkin tätä päivää. Mä ajattelin kuvattelen hienosti tämmöteen päivää, että mä vastaan teidän videoihin pitkin päivää. Freshin näköisenä niinku aina, totta kai, tietenkin. Mennään eka Instagram-kysymyksiin, osaanko mä käyttää tätä? En tiedä, katsot, apua. Ai niin, ja mun Instagrami on sitten Ransbue, minkä ihmeessä follaa, tykkää ja slaidaa mun DM. Mutta ensimmäisenä kysyy, missä sä oot? Tosa. Ensimmäisenä kysyy Larvanto Larvis, kuuluuko ENNS pizzaan? ENNS kuuluu pizzaan tietenkin. Ja jos ei sun mielestä ENNS kuulu pizzaan, niin mä en tiedä voiko mä ikinä luottaa suhun. Sitten Henniä kysyy, mitä sä kadot eniten sun elämässä, jos siis uskallat sitä kertoa edes? Mä varmaan kadun eniten muun muassa semmoista asiaa, että tosi nuorena aloin käyttämään päihteitä. Ja nyt puhun niin kuin muun muassa tupakasta ja alkoholista. Mutta siis siinä on se, että kyllä se näin jälkeenpäin niin kuin vituttaa, koska mä en elänyt semmoista niin kuin lapsuutta mun mielestä. Mikä tosi moni nuori rupeaa käyttää päihteitä tosi nuorena. Mun mielestä niiden pitäisi vaan chillaa ja nauttia sitä lapsuudesta ja käyttäkää niitä päihteitä vasta niin kuin aikuisena. Se mua jälkeenpäin vituttaa, mutta onneksi mulla siis nyt menee ihan hyvin, että en oikeastaan käytä minkäänlaisia päihteitä tällä hetkellä. Että on ihan fressi äijä, tietsä. Tosi fressi. Sitten totta kai kaduttaa kaikki sen, mutta että sä oot luottanut joihinkin ihmisiin ihan helvetisti ja sitten mennyt ihan päin persettä sen suhteen. Niin totta kai tommosekin asiat niinku tiedätkö kaduttaa, mutta ne on semmosia asioita, mitä nyt niinku sä et itse voinut sille mitään. Totta kai mä loin sen niinku luottamus siten siihen, hyväksyin sen itse, että tähän äijä kannattaa niinku luottaa, eipä kannattanut. Niin se on, ne on totta kai aina semmosia, mikä mua niinku vituttaa. Ja sen takia mun luottamussuhteet ihmisiin on tosi hauraita. Esimerkiksi mun on tosi vaikea ottaa uusia ystäviä niinku lähelle. Esimerkiksi tavata ketään tälleen näin asioiden takia. Ihmiset kyllä tietää, mistä mä puhun. Niin se on semmonen, mikä mua kaduttaa. Mut toisaalta mä en oo siihen syyllinen. Mut mä oon siihen syyllinen, että mä oon joskus nuorena käyttänyt päihteitä. Niin se mua ehkä kaduttaa, voisin sanoa, että eniten. Mikko Juhani 98 kysyy, paras energiajuoma. Mun on pakko sanoa, että mä en juo energiajuomia. Mulla tulee semmonen hirveä tärinä ja ahdistus ja niinku menee vattakin sekaisin. Ne ei vaan toimi mulle, mut mä sanoin, jotkut on ihan hyvän makuisia. Perus ES on aika kova, sitä tuli joskus Jonnena kanssa jonkin verran litkittyä. Sitten Monsterin Ultra, se on ihan helvetin kova, mutta voitte kuvitella varsinkin siitä tällä kofeiiniherkkänä, niin tällainen tärinä on sitten mulla. Ihan tälleen, että mä en ole juonut mitään, niin mun käsi tärisee tämän verran. Mä en tiedä näkyykö se. Kyllä se vähän näkyy. Niin, vasteliko iskä vähän jo kysymyksiä tällä videon alkuvaiheessa, Niin, kattokaa nyt mikä lötkö. Unohtui rekki äsken laittaa päälle, mutta niinku käytiin tuossa Nellan kanssa äsken ulkona ja mä havahduin semmoitteeseen niinku ideaan, että tai päähän tuli semmoinen ajatus, että ne ihmiset, jotka jättää noi koiran paskat tuonne nurmikolle, tielle, ihan mikä tahansa, niin se kertoo mun mielestä aika paljon sitä ihmisestä. Tai siis se paskaläjä siinä kuvaistaa tosi paljon sitä ihmistä. Niin. Ei mut oikeesti kelakkaa, tossakin on lähellä roskis. Ja sitten vielä erikseen koiraroskiskin aika lähellä. Silti jotkut ihmiset niin kuin paskattaa koiraansa siihen, eikä nosta sitä paskaletta sinne roskiksi. Niin vitun laiskaa ja ärsyttävä, mä en taju. Sitten siitä aina valitetaan, aina näissä paskajutuissa puhutaan, niin vittu niin kauan kun te saatana laiskat paskat, niin kuin ette kerää niitä. Ja hei ihan oikeesti ihmiset, mä tarvin pian hiusten leikkuuta. Siis mä mietin, että mä vedän nämä lyhyeksi tältä sivusta. Sit se on ihan, se on tosi hyvä sille. Mitähän kaikkea mä nyt teille voisin kertoa? Mennään tälleen lyhyesti, mitä mulle kuuluu. Mulle kuuluu itse asiassa tosi hyvää.
Ja sitten vähän huonoakin, mutta suurimmassa osaksi tosi hyvää. Tällä hetkellä ainakin tosi hyvää. Tosiaan tässä ajan, kun nyt ei tullut videota, mä oon ittinyt töitä. Työharjoittelupaikkaa niin kuin noin lähinnä. Ja nyt mä vihdoin oon semmoitteen saanut. Mä oon nyt ollut, onko mä 2 viikkoa ollut työharjoittelussa tuossa viereisessä K-kaupassa. Ne, jotka tietää, ne tietää. Ja on ollut tosi chillia ja hauskaa. Ja siis, hei, tiedätkö te, 2 edelliseen työpaikkaan verrattuna, niin pakko sanoa, että mennyt kaikki hyvin. Työkaverit on aivan tosi mukavia. Se ilmapiiri on siellä tosi hyvä ja sit kiva, kun se on tuossa silleen semi lähellä ja kaikki tälleen, niin ei niinku tiedäkö mitään ongelmaa sen suhteen. Mut siis oikeesti, kattokaa, täällä on tämmösiä. Oikein, mun pitää laittaa viestiä tuolle mun hiusten leikkaajille, että leikatkaa mun hiukset äkkiä. Sitten se ehkä se huono uutinen, että tosiaan nyt mulla tehtiin se kauan aikaa kyllä sitten menin tutkimuksiin, että onko mulla semmonen NF1-sairaus. Ja nyt siellä varmasti moni kysyy, että mikä se on. Se on niin kuin lyhyesti ja ytimekkäästi semmonen, että todennäköisemmin, jos sulla on NF1-sairaus, niin joskus sun elämässä sä tulet törmää semmoitteeseen tilanteeseen, että sinulla on syöpä. Ei. Tai kasvain. Ei. Mites? Sanoissa mieluummin niin, että se on semmoinen geeni, mikä altistaa helpommin kasvain. Niin siis mä olin siis sanomassa... Ei se ole todennäköisesti, että sä joudut tilanteeseen, missä sulla on semmoinen. Se vaan altistaa herkemmin. Joo, eli siis mulla todettiin nyt se NF1-sairaus, joka siis lyhyesti ja ytimekkäästi tarkoittaa sitä, että mulla on niinku helpommin altistun esimerkiksi niinku syövälle kasvaimille. Että niinku se sanotaan se prosenttimäärä on noussut mulla, mitä niillä, kellä ei ole sitä sairautta. Mulla on se noussut sillä, että voi olla, että joskus tulen sairastamaan syöpään kasvaimeen. Sehän oli mun äitellä ja äitellä sitten oli rintasyöpä ja siihen se sitten kuolikin. Mutta äitini ei mennyt sitten tutkimuksiin. En osaa sanoa, että miksi ei sehän mennyt lääkäriin. Menkää hyvät ihmiset lääkäriin, jos teillä on jonkinlainen patti tuntuu jossain, niin kannattaa ehdottomasti mennä. Niin ja sitten kanssa on selvinnyt semmoinen juttu, että noi on tohon liittyviä, miksi kun mulla on keskittymis ja tämmösiä muita häiriöitä ja pihtipolvia ja tämmösiä, niin ne liittyy tohon sairauteen, eli ne on tullut vähän niinku siinä geenin mukana. Se on siis semmonen geenivirhe niin sanotusti. Niin tämmöstä. Mutta en mä silleen, totta kai se vähän, kun sen sai kuulla, niin rupes vähän semmoista ahdistaa ja vähän siinä on omat ajatukset välillä pyörii, mutta sit mä oon niinku silleen, että ei. Mä kumminkin niinku tiedätkö te pääsen sitten aika hyvin tutkimuksiin, mulla todennäköisesti mä meen silmät tutkittaa ja sit pää niinku kuvataan tässä jossain kohtaa tai laitettiin lähete. Niin katsoo kuinka nopeasti mä sinne pääsen. Itse asiassa mua ei jännitä yhtään silleen. Totta kai ne tulokset, entä jos onkin jotain. Mut kun nyt ei ole siihen ollut, ainakaan mun tietääkseni, oireita. Niin mut kun mulla on se, että mä oon aina halunnut mennä jostain syystä siihen koneeseen, missä tutkitaan se pää, koska mä kiinnostaa nähdä, että mitä siihen pään sisällä on. Onko mitään? Onko fressi luukki? Onko? Mä en näe yhtään mitä te näette. Miten mennyt näin? Niin, ja tosiaan mä sain tämmöteen niinku 6-vuotis juhlapäiväksi. Siis me vuosipäivä. Juu, on se, voi se olla juhlapäiväkin. Niin tämmösen hatu, ja mä oon aina toivonut tämmöstä. Ja nyt mä sen vihdoin sain. Onko se pö? En aio pukea enempää, olen mies ja tiedän mitä haluan. Mutta siis semmonen juttu, että me ollaan nyt menossa syömään Anopille munkkia ja saunumaan. Näin. Ja Rasmus tulee näköjään mukaan. Joo, älä nyt kumpaa. Okei, anteeksi. Niin, Rasmus tulee mukaan. Kans saunomaan. Ja Nella.
Niin Rasmus oli vaan, niin. Mä leikkaan, että Rasmuksella on tosi huono näkö. Ja kamera. No haista. No sekin on ihan. Mutta entäs hattu? Eikö ki? Katso nyt. Se on hyvä hattu. En muuten näe mitään, kun tulee toi valo tulla. Se ei arvostanut. Sinäkin haluat päästä kuvaan. Nella, mennäänkö kotiin? Kotiin. Niin, kotiin. Nukkumaan. No niin, ja vastataan taas vähän teidän kysymyksiin. Suihkun saunan raikas Sansu vastaa teidän kysymyksiin. Kun saa puhelimen taas, kun sitä niin iso puhelin. No niin, Nanetske1, miten toi sanotaan, tai sinne päin. Mitä kaipaat eniten Tesomalta, jos ei siis saa sanoa perhettä ja ystäviä? Kosalan kebab. Oikeesti siis niinku Viron Törmässä on se Ikurissa se, onko se Roseanne vai mikä se on. Jengi tietää, jotka tietää, niin Kosalan kebab. Ja sen saa myös Tesoman pizzeriasta Kosalan kebab. Siis parasta paskaa, mitä voi olla. Mä voin sanoa, että täältä ei sitä saa ja mua harmittaa erittäin paljon. Ne, jotka tietää tästä asiasta, niin voiko saa sitä muualta kuin Tesomalta? Ja jos ette ole maistanut, menkää maistaa, se on parasta. Sitten mun sisko kysyi, mitä sulle kuuluu just nyt? Ihan hyvää. Nautin siitä, että mulla on työtä. Mä sitä päässyt tekemään sen eteen näin jonkin verran vaivaa, että mä sain työharjoittelupaikan. Ton koronan takia sen hankkiminen oli oikeasti, vaikka puhuttiin vaan ilmaisesta niin kuin työharjoittelusta, niin monessa paikkaa ei sitä voitu antaa, koska koronatilanne. Mut nyt se on onneksi vähän laskenut toistaiseksi, niin mä sain sitten työharjoittelupaikan. Ja on tykännyt olla tosi paljon. Sitten toinen, että 1.5. mä pääsen salille. Oh yeah! Sitten otetaan tosta toi. Ja oho, mistä tätä näkee kommentit? Tosa. Eli nyt mennään YouTuben kysymyksiin. Jupetsi Juukeli kysyy, oletko vielä tekemisissä vanhojen tubettajien kanssa? Keiden kanssa olit esim. Lepakkoluolassa? Harmaan korvan, mintaalisavukkeen, soivion yömä syömässä. No, en valitettavasti oo. Mä tunnen semmoitteen niinku, tai musta tuntuu, että kaikki on mennyt omaan suuntaan. Harmaan korvan kanssa mä en ollut pitkä aikaa tekemisistä. Ei meillä mitään biifiä tai tämmöstä alkaa tietääkseni tällä hetkellä ole, mut ei, oikeastaan kaikkien niiden kanssa, ketkä on ollut siellä, niin tosi harvoinkaan me ollaan tekemisissä. Ainoita niinku on just Pale ja Joanna, Emilia ja Anssin kanssa välillä vaihdellaan kuulumisia. Olen pari kertaa niitä nähnyt. Valitettavasti mun omien henkilökohtaisten ongelmienkin takia mä näen muutenkin ihmisiä tosi vähän, joka on tosi harmillista. Ja sitten kaikilla, kun tulee aikuiseksi, on omia duuneja, omia projekteja, omia ihmisiä, ketten kanssa hengaa, tiedätkö, niin se vaan menee. Niin. Joidenkin kanssa on kyllä ihan väleissä vielä, mutta en tiedä sitten, onko joidenkin kanssa, ketten kanssa en ole välissä. Soivio, mä voin sanoa, että sitä mä haluaisin vielä joskus nähdä. Sitten mulla on vähän ikävä, kun mä en nyt kuullut kaverista pitkään aikaa mitään. Tässä pitäisikö ehkä vähän kysellä, että missä mies menee. Jos satut näkemään tämän videon, niin laita mulle koodia. Soivio, missä meet? Missä Soivio on? Ne, jotka tietää tuon klipin, niin on kona isännyksi. Anna Emilia, moi!
Anna-Emilia kysyy, 5 parasta asiaa tällä hetkellä ja miksi? Oho, 5. Ensimmäisenä se, että mä pääsen taas niinku salille. Toisena se, että mulla on työharjoittelun paikka. Kolmantena, että ainakin tällä hetkellä luulisin, että on toivottavasti ihan terve. Mä oon vähän jännittää ne päänkuokset, silmäkuokset, mutta on silleen, tiedätkö te, terve. Ja neljäntenä meidän parisuhde. Se on pysynyt ja on olemassa ja tiedätkö, kaikki on siinä kohtaa silleen hyvin, että se on niinku mulle tärkeimpänä. Ja viidentenä, että kaikki mun läheiset on mahdollisimman terveitä ja onnellisia. Totta kai tässä niin kuin kaikki ei ole, valitettavasti ei ole terveitä silleen, niin kuin fyysisesti. Tai sille, you know. Mutta niin kuin siis se, että kaikki on niin kuin silleen onnellisia, se on mulle tärkeintä oikeastaan. Mä olen teillekin demonstroida. Tää ei toimi. Oho. Mitä helvettiä? No, niin. Mä yritän panna tätä lisätietoja, mutta näin. Sitten GTX Jokke kysyy, oiskopa vaikka ehkäpä juu Super Mario 64 Theme. Siis mä hyräilin tuossa videolla niin kuin sellaista Super Mario musiikkia. Mun tarvii sanoa, että mä en ole varma oliko se myös 64, mutta mun mielestä tää oli ihan Super Mario Galaxy 2. Niin. Mike voi kysyä, ootko pelannut Hitman 3? Just pelasin sen, sain myös senkin niin kuin meidän vuosipäivä lahjaksi. 6 vuotta tuli yhteen. Ja tota, se oli yksi niistä lahjoista ja se oli ihan hyvä. Mun tarvii sanoa, että nämä Hitmanit on kyllä silti mennyt vähän silleen. Kyllä mä eniten on tykännyt Bloodmanista, Contractista ja sitten tuosta Absolutionista ja Hitman 2. Ne on ollut niinku ihan selkeästi parhaat. Noinkin on ihan kivoja. Mua vaan vituttaa tuossa sen nykypäivän episodin juttu. Ne on yllättävän lyhyitä. Ja sitten just toi, mikä siihen tuli vähän semmoinen, ei nyt rahastus, mutta sinänsä rahastus. Te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Ja, mutta siis graafisesti tosi kivoja, ihan mielenkiintoisia kenttiä, mutta en mä tiedä. Joku juttu siinä on, että ne on niin hyviä kuin ne vanhat kunnon hyvät Hitmanit. Sitten Remorles kysyy, miten se teidän asunnon remotin kanssa kävi loppujen lopuksi? Valmistuko ajallaan ja tuliko kunnollista jälkeä, ettei tarvinnut korjailla? No, loppujen lopuksi meni ihan hyvin, ettei täällä nyt hirveästi jäänyt mitään semmoisia, mistä tarvii korjailla. Muutama asia, mitä en nyt edes muista, miten tuli tänne säätävä sen jälkeen, niin piti vähän soitella perään, että mitäs tää juttu tälle. Mä en tiedä yhtään kuinka pitkä video tästä tulee, mutta katsotaan. Kannatatko maskipakkoa, entä rokotuspakkoa? Mä kannatan maskipakkoa, koska se on hyvin yksinkertainen prosessi. Sä ainoa, että jos sulla on oikeastaan joku sairaus, että sä pystyt näyttämään se vaikka kaupassa, että mulla on tää kortti tässä näin, mulla on astma tai joku tämmönen, ettei pysty. Mut niinku kyllä kannatan maskipakkoa, se on helvetin yksinkertainen ja helppo tapa näyttää, että sä kunnioitat muita ja sanat muun muassa sun tukea viihdealan työntekijöille, ravintola-alan työntekijöille, että sä olet tätä koronaa vastaan ja sä niinku yrität parhaan. Se on tosi helppo, aika halpakin tapa näyttää niinku koronalle keskaria. Joo, ja mä tiedän, että se nyt ei suojaa niinku 100%. Joo, mutta sä myös pystyt sillä näyttää ja muistuttaa muita ihmisiä, että hei, täällä on tää korona, pidetään tää turvavälikin ja muistetaan pitää sitä maskia. Itse asiassa, kun mä oon kaupassa töissä, niin kyllä mä monta kertaa ihmettelen. No, nykyään ei enää niin paljon, mutta kyllä siellä vieläkin näkyy ihmisiä, joilla maski on tässä leualla esimerkiksi. Tai sitten tässä suussa, että nenä on paljon ja räplätään koko ajan naamaa ja sitten tuotteita, niin. Mutta sanotaan näin kyllä. Kyllä, maskipakko. Ja mä toivon, että kaikki, jotka tämän videon katsoo, oikeasti pistää ajatelkaa sitä. Siellä mä tiedän, että siellä on monia, jotka käy katsoa esimerkiksi keikkoja, mutta ei pidä maskia. Mutta tällä hetkellä niiden, ketä sä fanitat niitä bändejä, niillä ei ole keikkoja, koska korona.
Ja sä voit vaikuttaa siihen, että sä pistät sen maskin päähän, kun sä käyt kaupassa tai missä tahansa niin kuin julkisissa tiloissa, missä on paljon väkeä. Ehkä nää, niin kuin semmoista, vältät sellaista turhaa tiedätkö, matkustamista esimerkiksi, tai sitten turhaa ihmisten, isojen ihmismäärien näkemistä silleen. Pidät niin kuin järjen päässä. Niin silleen sä pystyt supporttaa sitä sunkin lemppariin niin kuin näyttelijää tai muusikkoa täällä Suomessakin, että joskus tilanne voisi olla niin kuin nopeampi ja parempi, tiedätkö? Yksikin tekijä aina vaikuttaa siihen, mitä muut ajattelee. Niin. Ja rokotuspakko. Mä sanon siihen, että en sanoisi, että rokotuspakko, ainakaan vielä, kun me ei kunnolla kaikki tiedetä niistä rokotuksista niin kuin ihan 100%. Mun mielestä niin kuin, siinä vähän saa niin kuin oman päätöksen. Mun mielestä mitään rokotusta ihmiseen ei ole pakko laittaa. Siinä kumminkin kyse jo aineista, mitkä menee sun kehoon. Siinä mun mielestä saa ihmiset itse päättää ja niitä pitää kunnioittaa. Mutta myöskin se, että ne, jotka haluaa laittaa rokotuksen, niin ne saa laittaa rokotuksen. Ja sitten kumminkin pyytäisin ihmisiä pitää semmoinen selvän järjen siinä, että jos sä näet, että nyt 100 ihmistä on laittanut itsensä rokotuksen ja niistä niin kun 2 on saanut jotain, tiedätkö siitä. Niin miettikää nyt kumminkin sitä, että mitä kaikkia aineita te vedätte. Te vittu porkkanaankin voi tukehtua. E-pillereitä, mitä te vedätte naamariin, niissäkin on paljon semmoisia haittavaikutuksia, mistä voi tulla mitä tahansa. Juno, siis ihan tällä ei tarkoita vaan, että tupakka, alkoholi, porkkana, kaikkea voi kuolla ja tapahtuu mitä vaan. Mutta tässä kohtaa haluan sanoa, että mä en todellakaan tiedä kaikkea, mitä niihin on laitettu niihin piikkeihin ja tälleen näin. Mutta jos sillä mä pystyn vaikuttaa sille siihen, että ne oireet on pienemmät ja tälleen kaikkea, niin tuun ottaa kyllä sen rokotuksen. Tää siinä se oli. Sitten täällä on tällainen Best Adult Contact Site. Click here. Ei tehdä tönää. Pitäisikö mennä tuon? Oi, alppi! Ohoho!